Moikka taas kaikille, se on Mr. Sebastian tässä, ja tänään mä haluan puhua vähän aiheesta, mikä on aiheuttanut aika paljon hämmennystä monien lapsitubettajien keskuudessa. Tänään mä puhun aiheesta, miksi YouTube poisti lapsitubettajien kommentit. Yllättäen 2 päivää sitten YouTube poisti mun kaikista videoista kommentit. Ja mä ihmettelin vähän, että mitä tapahtuu. Miksi YouTube teki sille, että se yllättäen ottaisi alas kaikki mun videon kommentit. Selvis, että YouTuben algoritmi tunnisti, että mä oon lapsi. Eli jos joku ei tiedä, niin algoritmi on yksityiskohtainen kuvaus tai ohje siitä, miten tietty tehtävä tai prosessi suoritetaan, jota seuraamalla voidaan ratkaista sitten tietty ongelma. YouTuben kommenteissa on alkanut pyöriä aika paljon pedofiileja. Jos joku ei tiedä, mitä pedofiili tarkoittaa, niin mä voin selittää teille senkin. Eli pedofiili tarkoittaa aikuista, jolla on lapsikohteinen seksuaalihäiriö. Tää tarkoittaa siis sitä, että aikuinen tykkää lapsista, kenellä ei ole vielä seksuaalisuus niin kypsynyt. Toi oli todella oudosti selitetty. Eli aikaisemmin havaittiin glitchi YouTuben algoritmissa. Tää glitchi oli semmonen, että jos sä menit kattoo tytöistä videoita, jotain joogavideoita tai muita, niin sulle alettiin suosittelee nuorten tyttölasten videoita. Ja jos sä klikkasit semmoista videosta, niin sulle alettiin ainoastaan suosittelee niitä nuorten tyttölasten videoita. Ja B, niissä videoissa oli joko kommentit poistettu käytöstä, tai niillä oli ihan sairaasti pedofiileja kommenteissa. Niin se voisi selittää. Eli tämän takia YouTube havaitsi, että mä oon lapsi, ja se poisti multa kaikki kommentit käytöstä. Monelta muilta YouTubettajilta poistettiin myös kommentit. Esim. Ketä mä tunnen on PessiJR, Basu. Ainoa lapsitubettaja, suomalainen, keneltä ei poistunut kommentteja, on Tikstuu. Se varmaan tarkoittaa sitä, että YouTube huomasi, että monilla Tikstuu-videoilla on aikuisia mukana, joten se ajatteli, että okei, tää on ihan fine. Eli joo, mulla ei ole enempää informaatiota tähän tilanteeseen, mutta jos sulla on jotain omia mielipiteitä, jätä ihmeessäni tonne kommentteihin alas. Ai niin. Eiku oikeesti, ne kommentit voi laittaa sieltä asetuksista takas päälle. Mut joo, saattaa olla, että Tikstuulla oli ne kommentit pois käytöstä hetken ajan, mutta se laittoi ne sitten saman tien takas päälle. Joo, ei mulla muuta. Kiitti kun katsoit tän video. Käytä ihmeessä Fortnite Item Shop. Boring. Ei mulla muuta. Se oli Mr. Sebastian tässä. Nähdään. Moi.